peli oli samantyyppinen kuin vuosi sitten täällä, että jouduttiin ottamaan turpaan aika rumasti loppupeleissä, mutta alkupeli ihan okota. Sitten monta pois jääntiin ja alkoi ilmeisesti pojat vähän voimat loppuun ja 3-4 iso virhe sen kautta. Paikoitellen puolustus näytti ihan hyvältä ja saatiin tehtyä niitä asioita, mitä ollaan harjoiteltu ja niin kuin mä sanoin, niin 3 iso virheet ratkaisi tämän pelin ja ne tuli puolustuksella, kaveri pääsi 21-0 johtoon ja siitä me ei enää henkisesti toivottu. Ja hyökkäys sitten taas toisaalta pelasi paikoitellen hyvin, meillä oli todella heikko linja tänään, siihen mä oon todella pettynyt. Siihen on pakko saada voimaa.